siellä on ihan hillittömästi. Ja nyt jälleen taas tulee vaihteen kääntö. No niin, hienoa. Mä en tiedä näkyykö se. Ja sitten taas. Nyt se vaihtoi, mutta mä en tiedä näkyykö se tähän, mutta minä näin sen aina. Joo. Se on tää auto tästä peestivärinen auto. Joo. Ja kun tuolta tulee matala, niin se saattaa näyttää sille kuljettajalle ehkä vähän oudolta. Joo. Mut kun mä oon opettanut noita raitiovaunun kuljettajia, niin tossa on ensin 2 kiveä ton kiskon vieressä. Joo. Ja sitten siitä 1,5 kiveä, niin sitten sopii ohi. Aha. 1,5 kiveä, niin sopii ohi. Joo. Oli vaunu kuin vaunu. Selvä. Tarkkaan oot katsonut. Tarkkaan on kattonut, joo. Mut se, että niinku toikin auto, joka tässä ensimmäisenä seisoo, olis voinut parkkeerata ton. Hetkinen, kuule poikaseni, mä menen ensin. Noin, kiitos. Se olisi mahtunut todellakin paljon vielä oikealle tossa. Niin olis mahtunut, joo. Mutta kun ei oo menty. Joo. Noin. Kyllä se siinä aika silleen mukavan lähellä on. Mutta se on niin eri kulma, kun se matala tulee tuolta. Joo. Ja se tulee käännöksen kautta. Niin, siinä on, täytyy vähän miettiä ja katsoa, että sopiiko vai eikö sopi. Joo, aivan. Kauppatorilta otetaan kyytiin. Kiitos, sä jaksat palvella hyvin. Kyllä mä jaksan palvella, koska kun näkee, että sitten ne ihmettelee, että no mihin se vaunu meni. Niin. Täytyy kertoa, että mistä löytyy. Ja joo. Mulla on tuossa Senaatin torilla, ne on siinä ykkösen pysäkillä, että pääseekö kyytiin. Mä sanoin, ei kun juostaa tonne kauppatorille, sieltä päästä. Sitten juoksee sieltä ja hui me ehdittiin, mä sanoin, hyvää. Tästä täytyy olla vähän niin kuin kekeruusteri, että päästään toi mäki ylös. Aha. Nyt meillä on vauhtia varmaan joku 18 ehkä. Joo. Kohta se hyytyy. Joo. Se hyytyy, koska meillä on takana on jonkin verran porukkaa. Joo. Niin sit niin kuin näet, tää vaunu hyytyy näin. Aivan, mutta se silti kulkee eteenpäin ja sitä ei kannata lähteä viemään tuonne rinnan puolelle. Jos lähdetään viemään rinnan puolelle, niin tää vaunu ikään kuin hyökkää. Ahaa, joo. Joo, sä tiedät näin. Joo. No joo, kivastihan tää meni. Joo. Jaha. Tässä on sitten tällaiset, kun eivät katsoneet ollenkaan, että tulee. Joo. Ne olettaa, että vaunu pysähtyy. Tää on musta kaunis kohta tää. Niin on, kyllä, Suomen pankki, kyllä. Ja sitten näkyy toi Suurkirkko Tuomiokirkko, näkyy. Kyllä, joo. Joo, ja kyllä. sitten toi Tämä säätytalo, joo, kyllä. Niin se musta on on niin hieno semmoinen yksityiskohta tässä, että kannattaa niin ajaa tässä vähän hiljempaa ja näyttää turisteille, jotka täällä on, että mitä meillä on. Kyllä, täällä on joo. Nämähän on näitä Engelin suunnittelemia suurin osa. On. Ja sitten tulee tää itse torialue ja siinähän nyt on tää bussinäyttely. Joo, ahaa. Tässä on niinku busseja ihan. Joo. Pilvin pimein. No nyt ei oo kyllä niin paljon, mutta tässä oli viime pyhänä, niin oli ihan hillittömästi. Kaikki laidat oli täys. Aivan, joo. Ja sitten tässä on vielä tää, tästä täytyy noudattaa varovaisuutta. Joo. Kun sieltä voi joku pölähtää. Joo, aivan. Ei pölähdä. Ciao! Aina täytyy muistaa vilkuttaa, se voi tuottaa tulosta. Joo, hieno. Taas vaihtuu. Katsotaan huomaako ihmisiä. Kyllä kuvataan paljon. Tätä kuvataan, ei tiedä yhtään mutta tuntee itsensä niinku Hollywood-tähdeksi. Aivan. Kun ei tiedä, tulet mistä suunnasta vaan, niin aina on kamerat ja videokamerat käy ja ei tiedä minne päin, tonne kun mä hymyilen vai tonne vai minne. Niin, aivan. En tiedä. Voi että tää oli klippa. Niin se on. Klipparedu, joo. Joo.
Tällaisia Redu voi stadilaiset tulla tekemään. Niin, Täällä kyllä aivan. ajaa sit semmonen yksi mies ajaa, mutta kyllä sekin ajaa ihan hyvin. Joo. Ei siinä mitään. Mutta tänne voi tulla niinku, täällä on käynyt ihan sellaiset pariskunnat, jotka on ollut 60 vuotta naimisissa. Aivan, Ja ne joo. on niinku vihitty, vaikka Paavalin kirkossa oli yhdet. Joo. Ja sitten ne tulee tänne niinku muistelemaan, että Joo. hei, muisteksä mamma kuoltiin, niin on niin ihania sulosia. Noi että. Kiitos. Kerrotko vielä minä päivinä tää liikkuu? Tää liikkuu lauantai ja sunnuntai Joo. 10-17 ja aina puolelta, tasalta ja puolelta on lähdöt, puolen No tunnin niin. välein. Mukavaa. Ja femman kierros, ei niin. oo paljon. No ei oo, joo. Kun saa niinku, oi, kato miten kävi. Joo. Arvaa miten kävi. Joudutko meneen käymään Joudun nyt kuule menemään tonne ulos. Okei, joo. Nyt kävi sillä lailla. No niin. Ja sitten tulee vielä vihreät valot. Nyt otat oikein, ota liikekuvaa sitten ylhäällä. Joo, mä otan tästä nyt. Nyt kävi tällä lailla. Ennen vanhaa jouduttiin tekemään näin vaihtaa toi vaihteet. Tällä lailla. No niin. Heippa! Toisaalta kivakin kommellus. Mutta Onko siellä nyt vielä punainen valo? Oh, pannaan toi tonne ja tää tänne ja sitten Joo. ringataan. joo. Näin. No niin, kiva. Näin tehdään. Saitteko hyviä kuvia? Kyllä sain, joo. Mä näytin tosta Tuli joku ikkunasta. sähköinen teknillinen häiriö. Joo. Näitä sattuu, että sen takia täytyy pystyä pysäyttämään vaunu ennen vaihdetta. Aivan, joo. Ja näin No niin. olemme saapuneet päämäärään. Joo. Sitten lukitaan tää käsijarru, eli mekaaninen Joo. jarru, suunnanvaihtaja nollille. Joo. Syötään tää pois, niin kukaan ei pysty varastamaan. Aivan. Joo, Voi jee, kun oli upeeta. joo. Oi. Shall we go out here? Yes, please. Yes. Okay, thank you. Thank you, bye. Bye. Thank you. Kiitos Sirkka, oli tosi Kiitos. upeeta. Tosi kiva. Joo. Saatiin hyvää matkaa. Joo, kyllä, ja mä uskon, että jotkut varmaan tulee ajelemaankin, kun mä saan nää vielä lisää, mä levitän tätä. Joo. Joo, Se on hyvä. saatiin todella hyvää historiatietoa ja mentiin 100 vuotta suunnilleen taaksepäin stadin historiassa. Joo. Tää suunnilleen 100 ja ylikin. Tuon sporan perävaunun osalta ainakin. No tää on 1909 tää moottorivaunu. No se on sitten paljon yli 100 jo. Joo. Ja toi on 1919 toi No niin, valokerävaunu. no niin, melkein Ja 100. sitten kun tää vaununumero on 50, Joo, niin se on sama vuosi kuin mut on tehty. no niin. Tässä on hyvä kombinaatio. Aivan hyvä. Joo, Joo. joo, kiitos. Kiitos. No Oli niin, kliffa. heippa stadilaiset, Noniin. tervetuloa kyytiin. Joo, hei hei. Moi moi. Moi moi. Hei. No niin, siihen päättyi tämä upea vanhan sporan, museosporan rundit ja pääsinkin 2 kierrokselle ja toivottavasti tämä onnistui ja ei hirveästi tullut tuohon noita katkoksia. Mä teen nyt sillä lailla, että mä pidän, tästä meni sen verran aikaa, niin mä pidän ainakin tauon nyt ja mä katkaisen tämän lähetyksen ja melko varmaan niin teen jo vielä jonkun pienen lähetyksen tämän jälkeen, mutta mä käyn tuossa kahvilla tai jotakin ja sitten tuun tekemään lisää. Joo, tämä oli tosiaan minun ihan oma sellainen striimi, joka ei liittynyt mihinkään muuhun kuin yksityisasioihin, mutta ymmärrän, että moni varmaan on kiinnostunut tällaisista, jotka on minun kavereita.
niin se on tietenkin oikein mukavaa. Mutta nyt tältä erää moi. Ai niin, kiitos tuesta kaikille ja seuraamisesta ja kysymyksistä ja tällaisista. Moi moi.